Henkilöt ovat Sir Archibald Spleen, saituri ja legendaarisen John Spleenin viimeinen miespuolinen jälkeläinen. Sir Archibaldin puoliso Gwendolyn johtaa seuraa, joka vaalii aitobrittiläistä linnakummituskulttuuria. Heidän tyttärensä Sally kärsii suuresti isänsä saituudesta. Vaatteissa pysyäkseen hänen on joskus kiskottava lippukin salosta. Bert Butler on Spleenin perheen hovimestari. Hän toimii samalla Spleenin linnan puutarhurina ja kuljettaa myös perheen Rolls-Roycea, jolla on jo antiikkiarvoa. Tämä herra on Charlie Chippendale, yksi viimeisistä aidoista herrasmiesvarkaista. Tarinamme alkaa Lontoon Towerin varjosta. Knatterton seisoo Themsin rannalla niin kuin aikoinaan hänen suuri esikuvansa Sherlock Holmes. Hän ajattelee niitä monia merkittäviä persoonallisuuksia, jotka ovat menettäneet päänsä Towerin synkkien muurien sisällä. Mutta mitä Nikke näkeekään Themsin sameassa vedessä? Pesun kestävän brittiherrasmiehen pään piippu lujasti hampaiden välissä. Veteen vai ei, siinä pulmaa. Nikke ei pohdi sitä pitkään. Hän yrittää tarttua miestä harteista, mutta niitäpä ei olekaan. Katkotaanko Towerissa vieläkin kauloja? Ei sentään. Pää on ontto ja tehty vahasta. Kasvot vaikuttavat jotenkin tutuilta. Hetken mietittyään Nikke muistaakin. Hän on nähnyt kasvot 3 vuotta sitten ohimennen hammaslääkärin odotushuoneessa Ascotin kilpailuja esittävässä kuvareportaasissa. Siinä mies oli poseerannut. Nikke palauttaa mieleensä kuvatekstin. 5. vasemmalta, Sir Archibald Spleen. Kohta Nikke on taas rannalla ja kuivaa itsensä linkoperiaatteella. Sitten lyhyt ajatustauko. Heittääkö pään veteen takaisin vai ei? Kelpo lontoolaiskonstaapeli uskoo, että työtön näyttelijä siinä harjoittelee Hamletin roolia. Mikäs sen luonnollisempaa Shakespearein maassa? Vähän myöhemmin Nikke vaeltaa Sohon kujilla. Hänen välilevynsä ovat selvästi pahastuneet kylmästä kylvystä, ja nyt Nikke tarvitsee jotain lämmittävää. Oikeastaan hän oli kyllä ajatellut 3-kertaista viskiä. Silloin kuuluu kirkaisu, isä! Ja näyttämön ovesta tullut tyttö vaipuu pyörtyneenä maahan. Hän luuli nähneensä isänsä irtileikatun pään Niken kainalossa. Nikke päättelee, tuossa makaa Sir Archibaldin tytär isiltä perityssä trenchcoatissa. Saman tytön kuvan hän oli juuri nähnyt teatterin mainoskaapissa. Nikke päättelee, että tyttö on riisuutunut valmiiksi mennäkseen sovittamaan vaatteita. Sally virkoaa ja Nikke rauhoittaa häntä. Pää oli vain vahakuva, mutta nyt sekin on hävinnyt. Joku on ilmeisesti pistänyt sen harteilleen. Tuossa se onkin. Pään lämpötila ja kiinteys antavat Nikelle aiheen johtopäätökseen. Tämä ei olekaan vahapää, vaan Sir Archibald henkilökohtaisesti. Nikke pyytää anteeksi, esittäytyy ja aikoo selittää. Mutta nyt on vuorostaan Sally kadonnut. Tässä hän oli juuri äsken, ja tuonne hän katosi, kuten Nikke aivan oikein päättelee. Nikke kutsuu Spleenin viskille, mikä tietenkin ilahduttaa suuresti tuota vanhaa kitupiikkiä. Sally valmistautuu pukuhuoneessa esiintymistään varten. Äkkiä ovi avautuu, ja Sally pyörtyy taas. Nykypäivän yöelämässä ei mikään ole enää mahdotonta, mutta tämä menee jo yli ymmärryksen. Mutta selitys on yksinkertainen. Sälin työtoveri löysi pään ikkunalta ja keksi kokeilla sitä. Spleen itse istuu baarissa viskiä hörpiskellen. Silloin hänen viereensä tunkeutuu pankkitoimihenkilö Pete Pennyfox ja kuiskaa. Tätä vartenko te nostitte tänään tililtänne 1000 puntaa? Tämä oli Spleenille uutinen ja hän pyörtyy kauhusta. Niken tarkka korva kuuli kuiskauksen ja hän päättelee, joku on nostanut vahapään avulla Spleenin tililtä 1000 puntaa. Baaridaami on kokenut elvyttäjä ja Spleen on käden käänteessä jaloillaan. Esirippu nousee ja ohjelma alkaa. Sälin numero osoittaa, että hänellä on luontaisia kykyjä. Spleen tuntee tyttärensä, samoin Sally isänsä, kuten selvästi on havaittavissa. Nyt alkaa tapahtua monenlaista. Sally pyörtyy jälleen kerran. Hänellä tuntuu olevan sellainen reaktiotapa. Valaistusmies yrittää pelastaa tilanteen, mutta turhaan. Esirippu sulkeutuu ja meillä on aikaa vilkaista pukuhuoneeseen.
Sallyn virkasisko rentoutuu lukemalla iltalehteä. Rentoutumisesta ei tulekaan kuitenkaan mitään, sillä tyttö huomaa tyttöjen yhteisen kullan. Charlie Chippendalen etsintäkuulutuksen. Kuten ehkä muistatte, Charlie on taidevaras, huijari, väärin pelaaja ja murtokoplan pomo. Sieltä tämä hienostunut alamaailman mies saapuukin. Yhdellä silmäyksellä hän oivaltaa tilanteen ja vahapään. Charlie läpikäy käytävässä pikaisen muodon muutoksen. Esiripun suojassa yritetään saada asioita kohdalleen. Nikke auttaa parhaansa mukaan, mutta Sallya ei pitele mikään. Charlie on kadulla spleenin pää päässään ja lukee omaa etsintäkuulutustaan. Näin naamioituna hän tuntee olevansa turvassa. Mutta silloin saapuu Lady Spleen etsimään miestään ja luulee löytäneensä tämän. Näin hyvää tilaisuutta Charlie ei tietenkään jätä käyttämättä. Leidin nuhdesaarna menee ohi korvien, eihän se häntä koske. Lady on tottunut vuosien varrella siihen, ettei aviomies yleensä puhu mitään. Siksi Charlie meneekin täydestä. Oikea Spleen ja Sally tulevat aikanaan tajuihinsa. Seuraa liikuttava perhekohtaus. Nikke kääntyy hienotunteisesti muualle, jolloin hänen silmiinsä osuu lehdessä oleva kuva. Sally huomaa, että vahapää on lähtenyt matkoihinsa. Nikke seuraa Sallyn katsetta ja huomaa vuorostaan valokuvan, jossa Charlie flirttailee tyttöjen kanssa. Missä Charlie nyt on? Charlie ajaa Sir Archibaldina Lady Gwendolinin vierellä Rolls-Roycen takapenkillä ja kärsii hengitysvaikeuksista, sillä vahapään sierainaukot ovat aivan liian pienet. Hän yrittää vaivihkaa laajentaa niitä, mutta ylhäinen lady ei suvaitse, että mies kaivaa nenäänsä. Hapen puutteen vuoksi Charlie menettää tajuntansa. Lady määrää autonkuljettaja Walterin pysäyttämään Rollsin. Leidin käsityksen mukaan mies on päissään kuin käki ja raitis ilma saattaisi selvittää hänen päätään. Mutta mikä se tuolta tulee? Oikea haamuajaja kuljettaa muuttokuormaa kohti Spleenin linnaa, Britannian henkielämän keskipistettä. Butler ottaa isännältä hatun päästä ja huudahtaa. Charlie! Charlie vastaa, Bert! Mistä nuo kaksi tuntevat toisensa? Tämä muistorikas valokuva Charlista ja Bertista sanoo kaiken. He ovat olleet yhtä aikaa Old Baileyn vankilassa. Nikke, Sally ja Spleen poistuvat striptease-kerhosta lähtiäkseen Spleenin linnaan. Samaan aikaan vahapäinen Charlie kapuaa uudelleen Rollsiin jatkaakseen matkaansa. Vahapään sierainaukkoja on laajennettu, eikä Charlilla ole enää hätäpäivää. Mini kulkee vakaasti kohti linnaa. Matkalla Spleen tunnustaa teettäneensä vahapään Madame Tussaud vahakabinetissa. Samalla hän teetti itsestään koko vartalokuvan, jota hän toistaiseksi pitää piilossa kirjastonsa kaapissa. Vahasta tehty näköiskuva edustaa häntä silloin, kun hän itse livahtaa kaupungille hurvittelemaan. Lady Spleen ei miehen käsityksen mukaan ole koskaan huomannut eroa. Kun Spleenin linna tulee näkyviin, Sally sanoo, että hänen on pysähdyttävä vaihtamaan vaatteita. Myös Spleen poistuu autosta samoin selityksin. Isä ja tytär sukeltavat pensaikkoon, jonne he ovat kätkeneet kummituskaapunsa. Kieltämättä Nikke hieman säpsähtää, kun kaksi aavetta leijuu pensaikosta kohti autoa. Sally ja Spleen selittävät, että tässä asussa he voivat tulla myöhään kotiin huomiota herättämättä. Lady Gwendolyn on juuri saapumassa kotiin valepuolisossa seurassa. Palveleva henki avaa oven. Talon palvelusväen työehtosopimukseen kuuluu, että kello 23 jälkeen on käytettävä kummitusasua. Tämän virka-asun alla kotihengetär näyttää tällaiselta. Vale Spleenin konseptit menevät sekaisin, kun hän näkee valevartalonsa päättömänä lehdenlukupuuhissa. Leidille tilanne on kuitenkin tuttu ja hän komentaa tottuneen äkäisesti miehensä nukkumaan. Mini ajaa linnan joen puoleisen portin eteen. Kello on vähän vaille 11. Aaveiden aika alkaa hetken kuluttua. Charlie vaihtaa vahapään kummituskaapuun. Parin oven takana istuu talon rouva. Valot sammuvat. Kello lyö 11 lyöntiä. Tätä hetkeä kolmikkomme on odottanut. Lady Gwendolyn katselee henkeään pidätellen, kun kaksi aavetta ajaa toisiaan takaa linnan pihalla. Onnellisena hän uskoo näkevänsä autoasti edesmenneen John Spleenin, jolla oli eläessään tapana juosta joka hameen perässä. Nikke seuraa pensaiden suojasta kohtausta, joka hänestä tuntuu erittäin kummalliselta. Henki esittää toiselle jonkinlaisen rahtikirjan. Kotihenki katoaa tämän jälkeen vanhaan tallirakennukseen. Nikke päättelee aivan oikein, että varas kopla säilyttää täällä saalistaan. Kopla tyhjentää linnoja ja kartanoita arvoesineistä ja toimittaa ne kansainväliselle antiikkikauppaketjulle. Nikke odottaa pensaiden suojassa, että Sally heittää ikkunasta hänelle kummituskaavon. Sen suojissa hän voi huomiota herättämättä kulkea linnassa.
Kauhukseen Sally näkee makuuhuoneessaan kummituksen. Hän ei usko, vaikka aave vakuuttaa olevansa Charlie. Sallyn kirkaisun kuullessaan Nikke kapuaa ketterästi seinää ylös käyttäen apunaan jokaista muurin halkeamaa. Sally on pyörtynyt, ties monennen kokerran tämän tarinan mittaan. Myös Niken taju lennähtää kankaalle. Siksi häneltä menee kiinnostava kohtaus sivu suun. Huonekaluauto olikin poliisin ansa. Poliisi huutaa, täällä on vielä yksi! Lady Gwendolyn on katsellut ikkunasta tätä aavehtimista lievän hämmennyksen vallassa. Oudoksuen hän näkee, miten poliisit retuuttavat tajutonta aavetta pois. Sally tuli lopullisesti tajuihinsa, Charlie pantiin rautoihin. Ja Sir Archibaldin ilme muuttui ensimmäisen kerran vuosikausiin. Nyt matka käy kohti Scotland Yardia. Vierailu maailman kuuluisimmalla poliisiasemalla jäi Niken osalta lyhyeksi. Kohta hän seisoo taas Thamesin rannalla syviin mietteisiin vajonneena. Mikäs siellä taas uiskentelee? Sir Archibaldin vahapää. Johtopäätös. Lady Spleen heitti pään Thamesiin nostettuaan sen avulla rahaa Itaran miehensä tililtä. Tarinamme päättyy siihen, mistä se alkoikin. Muistorikkaan Towerin varjoon.